Wait for me, I'm not far behind. I know that. Wait for me, I'm not far behind. I know that I can. Tervetuloa! Moikka kaikille! Tervetuloa TMI Supernaisten hallille! Me ollaan Sastamalassa toimiva autojen sisä- ja ulkopesuja tarjoava yritys. Mä olen firman omistaja Veera Stormi. Mun lisäksi yrityksessä toimii mun ystäviä Vilma, Fanni, Venla ja Minna. Meidän toimipiste sijaitsee Sastamalassa Trakinkatu 11. Avoinna ollaan joustavasti sopimuksen mukaan. Tehdään myös iltaisin ja viikonloppuisin. Pari sanaa Cartec Finland Oystä. Cartec Finland Oyn myyntiedustaja Mika Hautakorpi on ollut apuna ja tukena yrityksen alkumetreistä lähtien. Häneltä ollaan saatu paljon neuvoja ja vinkkejä autojen pesuihin liittyen sekä pesuaineista. Mikan kanssa yhteistyö on ollut todella helppoa ja ammattimaista. Tämän tähden ollaan päädytty tekemään yhteistyötä Cartec Finland Oyn kanssa. Meillä on tarjota teille alennuskoodi TMI Supernaiset. Tällä koodilla saatte cartec.fi-sivustolta kaikista tuotteista -10%. Meidät tavoittaa sähköpostitse ja puhelimitse. Menkäähän ottaa meidän somet haltuun. Sieltä on tulossa jouluarvonta, niin pääsette osallistumaan. Ei muuta tällä erää. Palaillaan. Hei hei!